Kaupunkipuistoon on nuorisoa varten järjestetty konsertti. Musiikki on nuorekasta ja kova äänistä. Mutta kuuntelijoita ei ole tungokseen asti. Seison taustalla ja kuuntelen minäkin, kunnes turhautuneena lähden kävelemään. Ja tulen lammen rannalle. Sinnekin musiikki vielä kuuluu, mutta oma erikoinen tunnelmansa lammen rannalla on. Lammen pinta on tyyni. Koivut kuvastuvat sen pinnasta. Ja kas jotain muutakin näkyy. Kalahan se siinä uiskentelee. Aika iso näin pieneen lampeen. Jotakin se syö veden pinnalta. Kuuletko, kuinka se maiskuttaa? Kuinka ihmeellisiä ovatkaan luojan työt. Ne ovat kuin pieniä taideteoksia. Sellainen olet sinä, ja jopa minäkin. Niin, ja tuo kala, ja tämä lampi, ja tämä kesäilta.